Hyvät katselijat ja kuulijat, eräiden niin sanottujen vähemmistöoikeuksia ajavien järjestöjen tuki on hirvittävän suuri. Muun muassa sellaisen järjestön, joka nyt pyrkii hävittämään miehen ja naisen sukupuolen, he saavat valtion tukea yhteensä ruotsinkielisen sisarjärjestön kanssa 1 000 000 euroa. Sitten he saavat tämän erilaisia tukia raha-automaattiyhdistykseltä tähän Robavanen julistamiseen ja muun muassa tarrojen painamiseen ja vaikka mihinkä projekteihin, jossa väitetään sitten, ettei mitään sukupuolieroja olekaan. Valtavasta rahoista on kysymys, siis 1 000 000 euroa siis yhteensä. Tämä tarvittaisiin kiireesti jossain muualla, muun muassa terveydenhoidossa. Ja jos joku haluaa homostella, niin homostelkoon omilla rahoillaan, mutta yhteiskunnan tukia ei homojärjestöille.